Kirjoitetaan 30 lausetta suomeksi. Tänään harjoittelemme jotain todella tärkeää. Suomen kielen kirjoittamista. Moni ymmärtää ja puhuu suomea, mutta sanojen kirjoittaminen voi olla vaikeaa. Tässä videossa on 30 lyhyttä lausetta. Näet ruudulla englanninkielisen lauseen. Sinulla on 10 sekuntia aikaa kirjoittaa se suomeksi. Jos tarvitset enemmän aikaa, pysäytä video. Sitten katsomme yhdessä oikean vastauksen. Hae kynä ja paperia. Aloitetaan. Lause 1. The fire is hot. Vastaus. Tuli on kuuma. Muista, että sana tuli kirjoitetaan yhdellä U-kirjaimella. Jos kirjoitat 2 U:ta, se on tuuli, wind. Lause 2. The wind is cold. Vastaus. Tuuli on kylmä. Sanassa tuuli on 2 U-kirjainta, eli siinä on pitkä vokaali. Lause 3. I have a new car. Vastaus. Minulla on uusi auto. Kun englanniksi sanotaan I have, suomeksi se on minulla on. Sen jälkeen sana on usein perusmuodossa, eli nominatiivissa, esimerkiksi auto. Lause 4. I have a lot of money. Vastaus. Minulla on paljon rahaa. Raha on ainesana. Kun sanot minulla on paljon, ainesana on partitiivissa. Siksi sanomme rahaa, eli sanan loppuun lisätään a. Lause 5. I buy a carpet. Vastaus. Minä ostan maton. Kun ostat yhden kokonaisen esineen, sanan loppuun tulee usein n-kirjain objektin sääntöjen takia. Huomaa myös astevaihtelu sanassa matto. 2 t-kirjaimesta toinen putoaa pois taivutetussa muodossa. Lause 6. The bird eats a worm. Vastaus. Lintu syö madon. Sanassa mato on 1 t-kirjain. Mutta kun siihen lisätään n-kirjain loppuun, vahva t muuttuu heikoksi d-kirjaimeksi. Tätä kutsutaan astevaihteluksi. Lause 7. Where are you going? Vastaus. Mihin sinä menet? Tai minne sinä menet? Mihin ja minne kysyvät suuntaa. Missä kysyy paikkaa, jossa olet jo. Lause 8. I am going to the forest.
Vastaus. Minä menen metsään. Sana metsä taipuu mihin muotoon näin? Metsä, metsään. Viimeinen vokaali tuplaantuu ja loppuun tulee ään. Lause 9. We live in Finland. Vastaus. Me asumme Suomessa. Huomaa, että sana Suomi muuttuu muotoon Suomessa. I muuttuu eeksi ennen päätettä. Lause 10. Can you speak Finnish? Vastaus. Osaatko sinä puhua suomea? Muista, että suomen kielessä kaikki kielet kirjoitetaan pienellä alkukirjaimella. Puhun suomea, puhun englantia, puhun espanjaa, puhun saksaa, puhun ranskaa ja niin edelleen. Lause 11. I bought a book. Vastaus. Minä ostin kirjan. Kun ostat yhden kokonaisen esineen, sanan loppuun tulee n-kirjain. Vertaa esimerkiksi lauseeseen minä luen kirjaa. Siinä tekeminen eli lukeminen jatkuu. Lause 12. I am drinking coffee. Vastaus. Minä juon kahvia. Kahvi on ainesana. Et juo kaikkea maailman kahvia, vaan osan siitä. Siksi käytämme partitiivia. Kahvia. Vertaa esimerkiksi lauseeseen minä juon tämän kahvin ja lähden sitten kotiin. Siinä kahvi, esimerkiksi kuppi kahvia, juodaan kokonaan loppuun. Lause 13. She sees a dog. Vastaus. Hän näkee koiran. Taas yksi kokonainen koira. Koirasanan loppuun tulee n-kirjain. Koiran. Lause 14. I love Finland. Vastaus. Minä rakastan Suomea. Rakastaa verbi vaatii aina partitiivin. Sinä rakastat jalkapalloa. Matti rakastaa kesää. Minä rakastan sinua. Ja niin edelleen. Lause 15. We have a cat. Vastaus. Meillä on kissa. Meillä on rakenteen jälkeen esine tai eläin on yleensä perusmuodossa, jos se on positiivinen lause. Kielteinen lause olisi meillä ei ole kissaa, eli sana kissa taipuisi partitiivissa ja sanan loppuun tulisi a-kirjain. Lause 16. Matti is at home. Vastaus. Matti on kotona.
Sana kotona tarkoittaa at home. Tämä on erittäin hyödyllinen sana. Lause 17. The children are playing in the yard. Vastaus. Lapset leikkivät pihalla. Pihalla sana loppuu LLA-päätteeseen. Se tarkoittaa ulkona avoimessa paikassa olemista. Toinen esimerkki. Matti on torilla. Lause 18. I work in an office. Vastaus. Minä työskentelen toimistossa. Toimistossa sana loppuu SSA-päätteeseen. Se tarkoittaa rakennuksessa sisällä olemista. Toinen esimerkki. Maitotölkki on jääkaapissa. Lause 19. We live in Turku. Vastaus. Me asumme Turussa. Turku-sanan loppuun tulee pääte SSA. K-kirjain katoaa astevaihtelun vuoksi. Turku, Turussa. Matti asuu tällä hetkellä Helsingissä. Lause 20. They live in Jyväskylä. Vastaus. He asuvat Jyväskylässä. Huomaa vokaaliharmonia, koska sanassa Jyväskylä on ääkirjain, pääte on SSÄ, ei SSA. Vokaaliharmonia tarkoittaa, että sanan vokaalit vaikuttavat siihen, käytetäänkö päätettä SSA vai SSÄ. Lause 21. He is sitting on a chair. Vastaus. Hän istuu tuolilla. Tuolilla sana loppuu LLA-päätteeseen, joka tarkoittaa tässä sitä, että istutaan jonkin päällä. Lause 22. The food is on the table. Vastaus. Ruoka on pöydällä. Sanassa pöytä T muuttuu D-ksi astevaihtelun vuoksi. Pöytä, pöydällä. Lause 23. I am going to the store. Vastaus. Minä menen kauppaan. Sana kauppa taipuu mihin muotoon näin. Kauppa, kauppaan. Lause 24. She comes from work. Vastaus. Hän tulee töistä. Töistä on monikkomuoto sanasta työ. Se on vakiintunut tapa sanoa from work. Samalla tavalla voit sanoa, en pääse juhliin perjantaina, koska minulla on töitä. Lause 25. We are going home.
Vastaus. Me menemme kotiin. Sana koti taipuu mihin muotoon näin? Koti, kotiin. Muista 2 i-kirjainta. Lause 26. Do you have a pen? Vastaus. Onko sinulla kynää? Kysymyslauseessa esine on usein partitiivissa. Kynä, kynää. Lause 27. I don't have a pen. Vastaus. Minulla ei ole kynää. Kielteisessä lauseessa esine on aina partitiivissa. Kynää. Vertaa. Minulla on kynä. Mutta toisen lukusanan kanssa käyttäisimme jälleen partitiivia. Minulla on 3 kynää. Lause 28. I am going to the post office. Vastaus. Menen postiin. Sana posti taipuu mihin muotoon näin? Posti, postiin. Lause 29. The sauna is hot. Vastaus. Sauna on kuuma. Normaali peruslause. Sauna on nominatiivissa. Lause 30. Let's go to the sauna. Vastaus. Mennään saunaan. Sana sauna taipuu mihin muotoon näin? Sauna, saunaan. Hienoa työtä! Olet nyt kirjoittanut 30 suomenkielistä lausetta. Toivottavasti tämä video auttoi sinua ymmärtämään paremmin, miten suomen sanat kirjoitetaan ja taivutetaan. Muista tilata kanava ja tykätä videosta, jos pidit tästä harjoituksesta. Nähdään seuraavassa videossa.